Hei, tässä on jo Boy Black Sea ja tervetuloa MP-showhun. Mä en tiedä onks moni teistä kuullut. Sanni tiputti hetki sit biisin, mikä on Tahdon rakastella sinua. Tosi hieno juttu, hei. Mä oon tosi iloinen, että avioliitto on kaikille. Huomaaks te, että se Sanni tiputti tosi hyvää aikaa ton Tahdon rakastella sinua. Niinku just nyt, kun nää Tahdon voitti, on tosi hieno juttu, niin Sanni sopivasti onnistui lypsää, tiedätkö, siitä vähän, tiedätkö, moi hei, mä oon leprechaun, tiedätkö, mä kaivan kultaa, ei, sateenkaariin, mä löysin, kultaa löytyy. Sanni onnistui siinä, aplodit Sanni, kiitos, toi on tosi hieno juttu. Mä haluaisin soittaa teille pienen pätkän nyt siitä biisistä, ja mäkin haluan vähän perehtyä siihen biisiin teidän kanssa, katsotaan. Siis anteeksi, mä joudun pysäyttää ton biisin nyt just tähän paikkaan. Tää on tosi valitettavaa, että niin hyvä asia meni niin hukkaan. Sanni, mä en tahdo rakastella sinua, jos tää on se biisi oikeesti, mitä ihmettä. Siis toi biitti vie Sannin äänen kokonaan pois, siis mä en edes ymmärrä, siis oikeesti kuulolaitteet ja kaikki ei auta tohon, että mä ymmärrän mitä toi nainen yrittää selittää tosta biisistä. Mut se on hyvä, että sulla on toi fanitausta, faniporukka sun takana, ketkä tietenkin väkisi striimaa, kuuntelee tätä biisiä, you know, Ride or Die loppuun asti sun biisi, se on hieno asia. Seuraava aihe, mistä mä haluaisin käydä, on hiihdon kisat. Ja me voitettiin. Täällä on niin kylmä, meillä ei ole muut vaihtoehtoa kuin hiihtää. Tää on meidän juttu, tää on mitä me tehdään, 2007. Se olisi kamala floppi, jos me oltais hävitty. Mut sit siellä kisoissa, siellä oli semmonen kaveri kuin Adrian, sieltä Venezuelasta. Siis wow, Venezuela ei edes tiedä koko sanaa snow. Lumi on tosi vieras juttu niille. Et se päätti, että tää on mun unelma, mä aion tehdä tää, mä aion toteuttaa tän jutun ja mä aion tulla Suomen MM-kisoihin hiihtää. Se ei päässyt maaliin asti, ei. Se sanoo aina kun mä kaadun, niin mä nousen ylös. I respect that. I respect on Adrian's name, mä sanon suoraan. Put some respect sen nimelle. Siis kun tää äijä ei luovuta, vaikka se tietää että se on sysipaska. Se kumminkin sanoi tossa lopussa, et sä aikoo vielä treenaa olympialaisia. Välillä on silleen, tiiätkö, jos mäkin haluan aloittaa uuden harrastuksen, vaikka miakkailu, niin en mä lähde niinku yrittää mitään olla. Anna olla jo, mitä olympialaisia, me mene mihinkään tekee mitään miakkailu. Gracias, että sä tulit Suomeen ja näytit meille, että vähän tummempi ei pärjää siellä hiihdossa. Kiitos, että sä näytit, todistit meille vielä loppuun. Jos teitä on vielä joku, ketä haluu hiihtää, please, pistä ne sukset, vie ne, sulla on kuitti. Sulla on kuitti niin sut vie takas sinne kauppaan, anna olla, ota uusi laji. Ja sit jokainen teistä on varmaan kuullut. Tää meidän suosikkipoika TBT Throwback. Meillä oli tää suosikki, mitä kaikki me fiilattiin. Oli joka ikisessä juonsi, joka ikistä showt, gaalaa, kaikkea. Se naama näkyy joka paikassa. Vaikka sä et halunnut nähdä sen naamaa, niin sä näit sen naaman väkisi. Niin tää poikaparka on joutunut pahaa kohuun, missä se on salakuvannut sen partnereita. Oikeus teki tuomionsa. 150 tonnia mätkyy ja naiset sai korvauksia. Se sai ehdollista. Mut mä haluan vaan silleen miettiä, että 150 tonnia, wow, se on jos joku on kuullut isommista sakoista, please kommatkaa mulle, please, kun mä en oo ikin kuullut isommista. Jengi tekee veropetoksia Suomessa. Mä lupaan, täällä on veropetosäjiä, ketkä saa vaan 20 tonnia vaan. Tiedätkö, ja ne kavaltaa miljoonia ja ottaa 10 tonneja. Täällä on kaikenlaisia, tiedätkö, kaikenlaisia weirdos. Ja ne ei ota tommoista 150 tonnia hyvänä aika. Se on siinä, se ajan ura ohi. Sayonara rip. Nähdään sun hautaisis. Sä et oo kuollut, me tullaan se muistotilaisuus järjestetään. Me järjestetään se idäs. Axel Smithille me järjestetään muistotilaisuus. Idäs olet hyvä äijä joskus. It's done, it's gone. Alepa kassa odottaa sua ystäväni. Se on vaan valitettavaa noille, keille kävi tää juttu ja ketkä joutuu tuohon kohun keskelle. Ja mä vois kuvitella ite, miltä toi tuntuu, että joku nöyryttää sua julkisesti tolleen noin, niin se on vähän ikävä juttu. Ja Axel, sun olisi pitänyt tietää paremmin. Oh, mitä ihmettä.
Mä joudun leikkaamaan mun viiksi, mä leikkasin mun parran sen takia koko jengi luuli, että mä näytän Axel Smithiltä. Tiedätkö, vaan sun takia mä leikkasin mun parran, että kukaan ei sekoita mua suuhun. Mä seurasin sua Twitterissä, mä seurasin sua IG, mä seurasin sua joka paikassa, you do me like this. Hei, mä haluaisin antaa vielä iso shoutoutti, tiedätkö, 2 äijälle. Seksikäs suklaa ja Prince Yusuf, loistava biisi, Day One, aivan mieletön. Käykää kuuntelee Spotifys Day One ja ei siinä muuta, hei. Tää oli MP Show, it's your boy Black Sea. Kiitos paljon, että sä seurasit. Jos tykkäsit, tiedät sä, tykkää, seuraa mua ja palataan uudestaan.